No niin, hei. Mulle tuli tässä mun kanavan ensimmäinen pyyntö. Olin jo unohtanut koko videon, mutta tuli sellainen viesti, että voisinko jatkaa vähän tästä eteenpäin tätä virusshaalia suomeksi. Ja mikä siitä? Kyllä mä voin näyttää vielä muutaman kierroksen tästä, niin näkee sen, että miten tämä jatkuu tästä eteenpäin. Eli tähän me jäätiin silloin viimeksi. Ja tästä ne toistot siis jatkuu niin, että me ollaan nyt tehty nämä 10 pylvästä näiden 10 pylvään päälle, jos nyt sanotaan niin. Sitten tuossa on yksi tämmöinen 3 ketjun lenkki ja sitten on ne 10 pylvästä 3 ketjua. Ja täällä nämä jatkuu sitten näin. Me ollaan nyt sitten tämän kierroksen lopussa. Oliko tämä nyt sitten kohdassa? Mun pitää ihan laskea nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onko tämä 10. kierros nyt? Mulla menee jo vähän sekaisin nekin, mutta joka tapauksessa tähän me jäätiin silloin viimeksi. Niin mä teen tähän nyt muutaman kierroksen sitten lisää, niin näkyy se, että miten tästä jatketaan. Tähän tulee siis nyt taas se kierros, mihin tulee näitä, aloitetaan 4 ketjusilmukalla. Eli 4 tästä eteenpäin, 1, 2, 3, 4. Ja käännetään meidän työ. Ja sitten tuohon seuraavaan, ei ensimmäiseen, vaan seuraavaan tulee sitten se pylväs. Sitten tulee se 1 ketjusilmukka ja taas seuraavaan pylväs. Ja näin jatketaan sitten sitä, tää koko 10 pylvään tää kaari. Tästä eteenpäin. Aina vaan seuraavaan tai sen edellisen kierroksen pylvääseen, niin se pylväs ja väliin ketjusilmukka, 1 kappale. Sitten on vielä se 10 tohon noin. Ja tää oli nyt sitten se välikkö, mihin tulee eli tästä kohtaa me sitten vaan hypätään tuon edellisen kierroksen 3 ketjun yli tänne seuraavaan pylvääseen. Ja taas tulee 10 pylvästä ja väliin 1 ketjusilmukka. 2. 3. 4. 'Tää on vaan tuohon ja tässä on sitten taas tulossa se 3 ketjua. Siitä hypätään samalla tavalla yli. Kun tullaan tähän viimeiseen, nyt on taas ne 10 tässä ja ei tehdä ketjua siihen väliin. Nyt on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pylvästä ja välissä aina se ketju. Ja sitten on taas sama tilanne. Hypätään tän 3 ketjun yli tänne seuraavan kaaren alkuun. Ja sitten me ollaan nyt tässä keskiosassa. Ja tähän tulee nyt sitten aina pylväs ja ketju. Pylväs seuraavaan silmukkaan ja ketju väliin. Ja nyt sitten se 20 kertaa tosiaan, kun ollaan tässä keskellä. Niin mä jatkan tästä vähän matkaa ja palataan taas täällä sit asiaan. Noin. Nyt mä oon tehnyt siis tän keskiosan tähän valmiiksi.
ei näytä nyt niin hienolta, mutta kyllä se siitä. Ollaan taas sitten, näitä on nyt siis 20 pylvästä ketjuvälissä ja ollaan taas nyt samassa kohtaa sitten kun tehtiin täällä. Eli ei tehdä ketjua tähän väliin, vaan hypätään noiden 3 ketjun yli. Ja siihen ensimmäiseen edellisen kierroksen pylvääseen taas se pylväs. Ja ketju. Ja seuraavaan silmukkaan pylväs. Ja ketju. Ja sitten tässä meneekin näin tää loppukierros. Vielä yksi hyppäys tulee täällä tämän 3 ketjun yli tonne. Niitä tavataan täällä kierroksen lopussa taas. No niin, nyt ollaan tämän kierroksen melkein lopussa. Vielä yksi pylväs tähän ja ketju ja sitten se viimeinen pylväs sinne edellisen kierroksen 3. ketjusilmukkaan, mikä on aina vähän semmonen änkärö. No. Ja tosiaan siis usein nämä kaavat, tai miksi sitä nyt sanotaan suomeksi, en saa sanoa, mutta joka tapauksessa nämä shaalit ja muuten niin jatkuu siis niin näillä kierroksilla ja sitten monesti alkaa niin kuin tässäkin alkoi tästä ympyrästä ja sitten sanotaan, että toistetaan näitä kierroksia. Mä olin varmaan aika epäselvä siinä mun edellisessä videossa, mutta niin se tarkoittaa siis sitä, että tässä virusshaalissa ne toistettavat kierrokset on tämä kierros, mikä me just tehtiin, joka oli täällä ensin. Sitten tulee se seuraava kierros, missä me jatketaan 5 ketjulla. Tehdään se kiinteä silmukka. Siihen seuraavaan välikköön 3 ketjua kertaa 3, että päästään sinne keskustaan ja sieltä tulee ne 5 plus 5 ketjua tänne ylös. Ja se shaali kasvaa sitten tästä nyt niin, että nyt meillä on tässä tehty niitä toistoja 3 kertaa. Tai no joo, oikeastaan 2 kertaa, jos me unohdetaan tämä alku. Ja mietitään niin, että me on nyt aloitettu tästä se niin kuin toistettava kuvio. Ja sitten tehtiin tosiaan se lenkkikierros, mihin tulee ne lenkit. Ja sitten se lähtee kasvamaan, niihin tehdään se 10 pylvässilmukkoa. Ja sitten 3 ketjua, 10 plus 10 tänne ylös. Ja sitten taas näin. Ja sitten se lähtee siitä, tehdään niihin ne seuraavat 10 pylvästä niiden pylväiden päälle. 1 3 ketjun lenkki siitä yli. Ja sitten taas 20 pylvästä sitten täältä yli. Ja se sama toistuu toiselle puolelle. Sitten alkaa taas se toisto. Eli tulee tämä kierros, missä tulee nämä lenkit. Pylväsketju, mikä me nyt just tehtiin. Ja sitten seuraavalle kierrokselle tulee taas se 5 ketjua, 3, 3, 3 ja sitten 5 ketjua tästä yli. Sen takia se jatkaa sitä kasvamistaan sitten, koska nyt joka kierroksella näitä 5 ketjun lenkkejä tulee aina 1 lisää näihin väliköihin. Ja sitten sen takia se kasvaa aina sitten eteenpäin siitä. Mutta mä virkkaan tässä, eipä mulla ole parempaakaan tekemistä just nyt, niin voin virkata vielä muutaman kierroksen tähän. Niin näkyy se, että miten se toisto niin kuin jatkuu nyt, että se lähtee kasvamaan tästä vielä eteenpäin. Mutta tosiaan tämä on aika yksinkertainen. Ja tässähän siis toistuu, ootasko mä nyt lasken, että en sano taas väärin. Eli se toisto alkaa periaatteessa, jos unohdetaan toi. 1, 2, 3, 4. Niin, tässä on niin kuin 4 kierrosta periaatteessa, jotka toistuu. Sitten kun pääsee tähän vaan jyvälle. Mutta nyt tästä alkaa siis se 5 ketjusilmukan kierros. 1, 2,
3, 4, 5 ja sitten käännetään työ. Ja nyt sitten taas hypätään se eka välikkö yli ja sitten siihen seuraavaan se kiinteä. Sitten 3 ketjusilmukkaa. 1, 2, 3. Hypätään yhden välikön yli ja seuraavaan välikköön se kiinteä. 1, 2, 3 ketjua ja taas tosta. Ja 1, 2, 3 ketjua ja tänne seuraavaan. Ja nyt sitten tässä tosiaan jätetään tämä viimeinen välikkö aina näistä tyhjäksi ja tehdään se 5 ketjua tästä yli. 1, 2, 3, 4, 5. Johon sitten seuraavalla kierroksella taas tulee seuraava tämä kaari lisää. Eli nyt sitten seuraavalla kierroksella näitä, kun tällä kierroksella tuli 1 kaari lisää tähän sivuun näin. Tämä on niinku tavallaan mistä se kasvo, tämä kuvio. Niin nyt seuraavalla kierroksella sitten, kun me tehdään näitä, niin näitä kaaria tulee tälle pitkälle sivulle 2 lisää. Eli tähän tulee taas 10 pylvään kaari ja tähän tulee 10 pylvään kaari. Ja sitten taas täältä jatkuu se ympäri näin. Mutta nyt hypätään siis tosiaan ton yli, sitten tämän välikön yli ja vielä toi 1 välikkö tosta. Ja sinne vasta se kiinteä silmukka sitten tonne. Niin tulee se 5 ketjun kaari. Ja sitten niitä 3 ketjun kaaria taas. 1. Kaksi. Ja 3. Niin tulee aina 3 ketjun kaarta ja sitten se 5 tähän välikköön. 1, 2, 3, 4, 5 ketjua tosta yli. Ja sitten mennään taas tänne. 1, 2, 3 ketjua. Nyt me ollaan sitten tässä keskellä, niin nyt tehdään taas ne 3 ketjun kaarta. 1, 2, 3, tää oli toinen. Ja vielä 1, 1, 2, 3. Ja nyt ollaan sitten niinku tässä keskellä, mihin tulee ne 2 5 ketjun kaarta, että saadaan nämä 10 pylvään kaaret tänne sitten tehtyä. Eli nyt tulee 5 ketjua. 1, 2, 3, 4, 5. Ja hypätään yhden välikön yli seuraavaan se kiinteä. Ja taas 5 ketjua. 1, 2, 3, 4, 5. Ja sitten yhden välikön yli. Ja sitten tulee taas ne 3 ketjun kaarta tähän. 5 ketjua tuosta yli. 3 ketjun kaarta. Ja tavataan sitten taas täällä tämän kierroksen lopussa. Niin katsotaan miten se seuraava kierros tästä menisi. No niin. Eli tää on nyt sitten 12 kierros. Ja nyt me ollaan täällä lopussa. Viimeinen kiinteä silmukka sinne 3. ketjusilmukkaan tuolta edellisen kierroksen aloituksesta. Ja tähän nyt sitten taas alkaa se Eli tähän nyt sitten 3 ketjua. Koirat täällä vähän peuhaa. Meillä on nykyään 2 koiraa, niin ei riitä, että 1 alkaa haukkumaan, mutta kun 2 pitäisi olla. Eli 3 ketjua, se on se ensimmäinen pylväs. Ja tulee taas ne 10, yhteensä siis 10 pylvästä. 4. 10 pylvästä siis sitten 3 ketjun lisäksi, joka lasketaan siihen ensimmäiseksi pylväksi. Kom Love, det är ingen fara. 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ska du komma och hälsa, Link? Ska du komma och hälsa? Ja. Ja sitten taas tehdään tästä 10 pylvään jälkeen se kiinteä silmukka tuohon
ensimmäiseen 3 ketjun lenkkiin. Ja 3 ketjua, 1, 2, 3. Ja seuraava on 3 edellisen kierroksen siihen 3 ketjun lenkkiin kiinteä. Ja 3 ketjua, 1, 2, 3. Ja vielä 1 kiinteä tähän seuraavaan. Täällä on mulla yksi kaveri täällä alla. Hej Linki! Hej! Vet du också här? Ska du virka? Meidän pieni nuorimmainen koira, joka on 1-vuotias nyt. Sen takia täällä on vähän elämää täällä talossa, niin kuin ei olisi muuten ollut jo. Ja nyt ollaan sitten taas tosiaan tehty ne 2 3 ketjun lenkkiä. Niin tehdään tähän 5 ketjusilmukan lenkkiin ne 10 pylvästä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Ja ilman mitään välilenkkejä tai ketjuja, niin seuraavaan siihen kaareen sitten kiinteä silmukka ja 3 ketjua. Ja seuraavaan kaareen kiinteä ja taas 3 ketjua. Ja vielä 1 kiinteä. Niin päästään sitten seuraavaan 5 ketjun lenkkiin, johon taas tulee sitten 10 pylvästä, ihan niin kuin tännekin. Ja siitä päästään sitten taas tähän keskusosioon, joka on ihan samanlainen kuin edellisen kerran. Kiinteä silmukka, 3 ketjua, kiinteä, 3 ketjua, kiinteä ja sitten 10 pylvästä näihin 5 ketjun lenkkeihin tänne. Niin tavataan taas täällä tämän kierroksen lopussa ja katsotaan miten seuraava kierros alkaa. No niin, nyt ollaan tämän kierroksen lopussa ja nyt ehkä alkaa jo muistaa mieleen mitä seuraavalla kierroksella tehdään. Meillä on nämä 10 pylvään kaaret. Niihin kaikkiin tulee 10 pylvästä lisää päälle. Väliin kiinteä silmukka, 3 ketjun kaari ja sitten taas siihen aina se 10 päälle näin. Mutta tehdään vähän aikaa yhdessä, niin lähtee vielä tämäkin kierros tästä käyntiin. Aloitetaan taas sillä 3 ketjulla. 1, 2, 3. Se on se ensimmäinen pylväs. Ja sitten seuraavaan ei siihen ensimmäiseen, vaan sitten lähdetään tekemään se seuraava. Eli toinen pylväs, 2, 3, 4, 5. Mä arvelin, että kohta tuolta yläkerrasta kuuluu vähän ääniä ja ulkona lapset leikkii, niin voi olla, että meidän vanhempi koira taas sanoo muutaman komean välihuomautuksen tässä. Kaikki ääneen pitää aina ilmeisesti reagoida. Niin. Eli noin 10 pylvästä. Sitten tullaan taas siihen näihin 2 3 ketjun lenkkiin. Ja siihen seuraavaan se kiinteä ja 3 ketjua väliin. Ja kiinteä siihen seuraavaan lenkkiin. Ja siitä sitten taas ei sekoiteta tätäiseksi ensimmäiseksi pylvääksi, vaan katsotaan se sieltä toi ensimmäinen niistä 10 pylvästä ennen kuin tehdään sitten taas ne 10 pylvästä lisää. Kasvatetaan sitä kaarta niin kuin vähän näillä pylväillä tästä. Mennään tuohon seuraavaan välikköön asti. Yhdeksän ja 10. Taas kiinnitetään sitten se sillä kiinteällä silmukalla tuohon ja 3 ketjua
kiinteä sinne seuraavaan. Ja sitten tullaan taas tähän seuraavaan 10 pylvään kaaren. Jos mä näytän taas vähän tätä koko työtä, että missä mennään. Niin mä oon nyt tehty sitten taas tää. Eli täällä niitä oli toi 1 uusi kaari tuli tohon. Nyt tulee 2 näitä kaaria tähän sivuun. Sitten seuraavalla kierroksella taas jatkuu siitä eteenpäin. Mut nyt tästä kiinteästä silmukasta tulee sitten taas se 10 pylvästä näihin seuraavaan 10, jotka on tässä välikössä. Ja tää on tosiaan mun YouTube-kanava on ehkä maailman pieni, mutta musta on ihan kiva vaan virkkailla. Ja jos joku tosiaan nyt sit haluaa, että mä vaikka virkkaan jonkun toisen shaalin, mun suomenkieliset virkkaustermit on tosiaan välillä vähän hakusessa, mutta jospa niistä suunnilleen saa aina selvää, mitä mä tarkoitan. Mutta virkkaaminen on kyllä sellainen henkireikä mulle. Rentoudun aina parhaiten kun virkkaa ja on alkanut vähän neulomaankin tässä. Olen osannut neuloa ihan perusjuttuja aikaisemmin, mutta nyt vähän opetellut neulomaan enemmänkin. Ja nyt ollaan sitten taas tuossa keskellä, jossa on ne 20, periaatteessa 20 pylvästä peräkkäin. Niin siihen tulee sitten ne 10 + 10 tästä yli. Tavataan taas tuossa tämän kierroksen lopussa täällä. Tää puoli siis jatkuu taas keskustan jälkeen ihan samalla tavalla. Aina niin kuin toistuu tää sama, mikä toisella puolella. Niin se viimeinen pylväs taas sinne 3. ketjuun sieltä aloituksesta. No niin, nyt ollaan taas kierroksen lopussa. Nyt ollaan tavallaan siinä samassa kohtaa, mistä mä aloitin tämän videon. Eli olin tehnyt tähän nämä edellisen 4 toistetun kierroksen edelliset 10 + 10 pylvästä tänne. Ja tästä me lähdettiin sitten tekemään seuraava kierros, eli ne 4 ketjua alkuun, seuraavaan pylväs, ketju väliin, seuraavaan pylväs ja niin poispäin taas siitä. Aloitetaan vielä tämä 1 kierros yhdessä. Mutta on tosiaan tätä samaa toistoa nyt sitten, niin kuin tästä näkyy. Niin se toistaa tätä samaa kuviota nyt, lukuottamatta tätä alkua. Niin se jatkuu tästä se sama kuvio koko ajan. Ja mun mielestä tämä on aika kiva tämä virusraali siitä, kun tämä näyttää jokseenkin monimutkaiselta, mutta se ei kuitenkaan sitten ole niin hirmu monimutkainen, kun sitä alkaa vaan tekemään. Ja voi itselleen kirjoittaa vaikka muistiin ne kierrokset. Jos haluaa joitakin kirjoitettuja ohjeita varmasti löytyy. En ole katsonut löytyykö suomeksi. Sitten jos oppii lukemaan näitä, mulla on esimerkiksi toisen shaalin ohje tässä. Jos oppii lukemaan näitä, mä oon aika sellainen visuaalinen ihminen itse. Niin nämä on aika avuliaita sit monesti. Tää on nyt ihan eri shaali, mitä mä oon tehnyt. Mutta niin sit oppii lukemaan näitä, että miten, no oikeastaan ei tarvii sit muuta kuin vaan tämän kuvion ja sen avulla sitten saa virkattua helposti. Ei tarvitse välttämättä lukea näitä kirjoitettuja ohjeita sit aina. Tää on esimerkiksi tällainen tosi kaunis Kalinda-shaali, joka on Silvia Kauczynska. En osaa lausua näitä hienoja. Hänen tekemä. Tältä voi sitten näyttää sellainen kirjoitettu ohje. Tämä on englanniksi. Ja tästä sitten lukemalla niitä oppii oikeastaan kun sitten vähän erehtymisen ja onnistumisen kautta. Mulle itselleen nämä on usein, jos näissä on tämä piirretty kuvio, niin kun on oppinut lukemaan näitä merkkejä, niin se on musta melkein helpoin. Joskus sitten on kyllä voi olla, että tarvii lukea vähän, että hetkinen, mitäs nyt
toi tehtiin ja niin poispäin. Mut niitä voi sit pikkuhiljaa katsoa, että miten itse. Mutta aloitetaan vielä tää nyt sit taas sama kierros, mikä tämän videon alussa aloitettiin. Elikkä 4 ketjua. 1, 2, 3, 4 ja käännetään työ. Ja sitten pylväs seuraavaa. Silmukkaan sinne. Ketju. Ja taas pylväs. Ketju. Ja taas pylväs. Eli nyt ollaan sen 4 kierroksen toiston alussa. Taas niin kuin se ensimmäinen toistettava kierros nyt taas. Eli periaatteessa nyt voi melkein katsoa, jos tästä eteenpäin tarvii vielä, että miten se nyt menikään, niin ottaa vaan tämän lyhyemmän videon alusta ja näkee sen, että mitäs mun seuraavaksi pitikään tehdä. Nyt menisin tähän väärin. Eli tossa tehdään suoraan tonne. Siihen tulee toi välikkö. Yksi, mitä mietin, en muistanut sanoa, jos se on vaikea se kolmannen ketjun löytäminen täältä alusta, niin voi tehdä niin, että jos mä näytän nyt, että menen tämän kierroksen alkuun, että kun tekee ne aloitussilmukat, kun tekee siihen sen, kun me aina oikeastaan halutaan siihen 3. silmukkaan sitten tehdä se tämän seuraavan kierroksen viimeinen. Jos haluaa helpottaa elämäänsä, niin voi tehdä niin, että tekee sen 1, 2, 3 ja laittaa merkin tähän 3. Niitä on kaikenlaisia erilaisia merkkejä. Mä oon joskus käyttänyt hiuspinniä tai langanpätkää, ihan mitä vaan, mutta näitä on tällaisia muovisia merkkejä olemassa. Voin tehdä siihen vielä sen 4. ketjun ja sitten merkkaa sen ketjun, mihin me sitten tehdään se. Niin se on helpoin löytää sitten, kun siinä on valmiina tämä merkki. Kun se vähän sitten muuttaa muotoaan, kun sen tekee. Niin jos haluaa, niin voi käyttää näitä muovisia tai ihan ottaa semmoisen vaikka 10 sentin langanpätkä jotakin ja laittaa sen tuohon merkiksi. Niin se on sitten helpompi löytää sitten taas seuraavan kierroksen lopussa, kun pitäisi, no missä se on se 3. silmukka nyt ja 3. ketju sieltä alusta, niin sitten se on paljon helpompi löytää. No niin, siinähän se onkin. Ja siinä on ne kaksi kaninkorvaa, tai miskä niitä nyt sanoisi noin päällä, niin se koukku osuu vähän helpommin sitten oikeaan kohtaan. Ei tarvitse aina survoa sitä sinne niin hirveän vaikeasti. Mutta tästä nyt sitten tää tosiaan lähtee taas toistumaan. Se on taas tää sama kierros kuin millä aloitettiin. Niin pylväs ja ketju ja niin poispäin. Ja sitten välikkö. Näiden väliköiden yli vaan hypättiin. Tehdään siihen viimeiseen pylvääseen edelliseltä kierrokselta se pylväs ja sitten vaan hypätään koko tämän välikön yli seuraavaan pylvääseen. Kunnes päästään sitten taas sinne keskelle, missä on ne 20. Toivottavasti tää helpotti vähän. Laittakaa vaan viestiä, jos haluatte, niin mä voin laittaa jotakin muuta tosiaan, jos haluatte vaikka esimerkiksi nähdä tota shaalia, minkä ohje mä näytin tossa. Sitä mä oon tehnyt tähän jonkun verran. Tota kalindaa, mun mielestä se on tosi kiva kanssa. Melko yksinkertainen se näyttää tällä hetkellä tältä. Onpas hankala saada kunnolla kuvaa. On vielä vähän pikkusen kesken, mutta siitä se sitten muotoutuu tääkin. Mutta sellaista on tekemässä esimerkiksi tällä hetkellä. Näitä mun yksiä virkkaustöitä, jotka on menossa. Okei, kiitos.